Tehdäänpä tänään tämmönen video, kun tuli tuossa toive siitä, että miten saataisiin tehtyä esimerkiksi sähköpostiin lähetys jostakin tapahtumasta kotiautomaatiossa. Olkoon se sitten virtaraja tai lämpötila tai oikeastaan mikä tahansa, niin katsotaanpa miten se tehdään. Ja tällä videolla katsotaan pääasiassa vaan se sähköpostiasettelu ja ehkä seuraavilla videolla voi katsoa sitten semmoista isompaa kokonaisuutta. Ja miten se saadaan sitten tehtyä, niin sillä lailla, että mennään tänne. Haetaan injekti, eli tällä syötetään nyt tässä testitilannetta varten tekstiä, joka lähetetään eteenpäin. Ja laitetaan tähän vaan testi noin. Sitten tarvitaan email-lohko. Näin. Ja email-lohko auki. Ja tänne sitten sähköpostiosoite, mihin halutaan lähettää. Ja sitten tänne tarvitaan sähköposti kirjautuminen, jolla se lähetetään se sähköposti eteenpäin. Eli tähän sähköpostiosoitetta, mihin lähetetään, niin olen luonut tämmöisen älykoti.ilmoitukset. Sähköpostiosoitte, joka on vain testiä varten. Eli tästä osoitteesta minua ei saa kiinni. Ja sitten salasana tälle sähköpostille osoitteelle, millä lähetetään. Painetaan done. Deploy, confirm deploy. Ja nyt kun se lähetetään, niin se ei tule menemään läpi, koska tarvitaan kaksi juttua. Eli tässä vaiheessa pitää sinne Google-tiliin, millä olet lähettämässä sitä tekstiviestiä eteenpäin, mitä tämä sovellus käyttää, niin pitää ottaa kaksivaiheinen tunnistautuminen käyttöön. Ja sen te kyllä löydätte sieltä, mutta sitten se toinen, mikä pitää tehdä, niin pitää mennä semmoiseen kuin app-password. Ja sinne ilmestyy tämmöinen laatikko. Eli semmoisesta osoitteesta löytyy kuin myaccount.google.com kautta app-password. Se nyt näkyy tämä loppulitaniakin, mutta mitä siihen ei tarvita. Mutta sieltä omasta sähköpostista, millä lähetät, niin tämä app-password. Ja pannaan tähän nyt vaikka tämä HA ja great. Ja ai niin, pitää varmaan kirjautua. Täällä oli minun testiversio, otetaan se pois, laitetaan uusi. Tekee salasanan, joka kopioi tästä mukaan. Mennään odertiin. Ja tänne passwordin laitetaan se salasana. Done. Ja deploy. Ja nyt, kun lähetetään, niin se sähköposti lähtee ja menee siihen sähköpostiosoitteeseen ja siinä sähköpostiosoitteessa näkyy sitten seuraava. Minä välitän sen tuosta sähköpostista tähän videolle, että minkä näköinen viesti sieltä sitten tuli. Tämä ei ollut tämän kummempi ja palataanpa seuraavalla videolla taas todennäköisesti kotiautomaation pariin. Ja toivottavasti tulee vähän nopeampaa kuin mitä viime aikoina näitä videoita tullut, mutta ei se ole mitään muuta kuin kiitos kun katsot videon ja heipä hei.